Taas joka on pyhä. Kiitos, että viimeisenä päivänä, Herra, sä annoit meille sitä parasta. Kiitos, Jeesus, tämä rukousmalja, rukousruukku, Herra, saa ruveta täyttyä kiitos aiheista siitä, mitä sinä teet Jeesuksen nimessä. Jokainen lahja, Herra, niin soittajat kuin laulajat, ylistäjät, rukoilijat, palvelijat, profeetat, julistajat, kaikki yhdessä menevät samaan suuntaan, Herra, ylistäen sinun suurta nimesi. Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä sä luet ja näet kaikki nämä rukousaiheet. Ja sä nämä vastaat. Anna kysymysmerkit muuttaa huutomerkeiksi. Isä Jeesuksen nimessä. Amen. Olkaa hyvä. Sillä onni on, kun Jeesus rakkaudella poisti tuomion. Rakkautensa ohittaa nyt aivan kaiken sen. Ohittaa se synnin ja teot ihmisen. Tässä seison edessä mä suuren Jumalan. Synnyt anteeksi, nyt saisin uudelleen. Se, että lahjaasi näin väärin jälkäen, kuntie pimeässä yksinäni aikaa tulla tee. Elämä on annettu lahjaksi meille. Me pyydämme anteeksi, jos näissä vähän hiljaisimmissa laulussa on aika paljon volyymia. Me lautaan vielä yksi laulu, että jos tarvitte, niin pitäkää lahkeista kiinni, että ne ei lähde menemään. Thank you.
Yes. Meillä on jälleen yksi ruotsalainen eksynyt sielu täällä näin, joka ei ymmärrä tätä valtavaa suomen kieltä, mutta niin annetaan hänen olla vielä vähän aikaa. Me nimittäin jatketaan yhdellä toisella laululla, joka pyytäisin kuoroa, kiitomme kuoroa hetkeksi. Nyt me rauhoitutaan pikkusen kuitenkin ihan oikeasti. Ja lauletaan yksi laulu, jonka nimi on...